koska sä piti ottaa tää näreitä maasta? Ja äsken otin ne. Niin, nyt ihan tällä keväällä. Niin, tällä keväällä. Mitä katsotaan? Nää pitää tuoreita nää visaks. Niin joo, kyllä. Totta kai pitää olla. Että pitkään pitää olla. No kuinka kauan sanotaan, kun se tuossa keitetään, niin kuinka kauan se nyt on sitten vietä, että kauanko se voi olla, että... No, eihän sitä nyt se tietysti jäykätty, että siinä melkein. Heti vaan. Niin, 15 minuutin päästä. Niin, joo. Sen laittaa, niin. Niin. Että ei ota koko iso erö niitä tuolta. Hyvin se halkesi. Heti tuli raktorin perään nää 60-luvun puolessa välissä vähän ennen sitten. Niin nää jäi nurkkiin heti, mutta hyvin ne hävitti pois.
pojan poikia. Niin. Eikä se nytkään miehtä kiinni, vaan siinä on nyt joku. Ei jumala. Tästä saadetaan se korkeus. Tää saadaan vähän, jos on mutkia, niin se haetaan tän mukaan.
sitä senttiä saman tien. Minä kerran tällä tavalla sanon siinä, niin vanha täti sanoi, että kuule poika, kyllä minä olen saanut tarpeeksi. Huono moottori saa huono. Noin, hyvä. Pojat, tämä on kehityskelpoisia. Kyllä.